Lannoitteita, eli toiselta nimeltään apulantaa, löytyy lähes jokaiselta maatilalta. Lannoitteet sisältävät erilaisia kasvin ravintoaineita ja typpeä, jota saadaankin ammoniumnitraatista. Hetkinen, mutta eikös louhintaräjähteiden raaka-aineena käytetä myös ammoniumnitraattia? Voisiko maatilat olla tikittäviä aikapommeja? Lähdetäänkin sitten liikenteeseen ihan alusta. Ihminen keksi maanviljelyksen tuhansia vuosia sitten. Se mahdollisti kaupunkien syntymisen, kun yhä useampi suu pystyttäisiin ruokkimaan, eikä yhteisön tarvitsisi jatkuvasti vaeltaa riistaeläinten perässä. Uusia maa-alueita jouduttiin jatkuvasti raivaamaan ja kaskeamaan viljelykäyttöön, koska nykyisistä pelloista olivat jo ravinteet viljelyn seurauksena hävinneet. 1600-luvulla kuitenkin huomattiin, että karjaeläinten lanta peltoon oikein levitettynä palauttaisi osan ravinteista takaisin. Parisataa vuotta tällä keinolla pärjättiinkin, kunnes oltiin uuden ongelman edessä. Kaupungit olivat taas kasvaneet ja ruokittavia päitä oli yhä enemmän ja enemmän. Guano, eli merilintujen uloste, oli Amerikassa 1800-luvun maatalouden pelastus. Siinä typpipitoisuudet olivat aivan eri luokkaa kuin tuotantoeläinten ulosteissa ja huomattiin, että guanosta pystyttiin valmistamaan jopa aseiden ruutia. Guanossa oli lähestulkoon kaikki se, mitä kasvit tarvitsivat, eli runsaasti typpeä ja fosforia. Tavalliseen lehmänlantaan verrattuna guanoa peltoon levittämällä saatiin moninkertaisesti parempi sato. Tämä oli kuitenkin vasta alkua. Toisen maailmansodan jälkeen 2,5 miljardia ihmistä oli nääntyä nälkään. Maailman väestön kasvu nousi hurjaa vauhtia ja sen aikainen ruoantuotanto ei pystyisi pitämään ihmisiä hengissä. Tarvittiin nyt todelliset keinot käyttöön, jotta saataisiin ruokittua tämä valtava ihmismäärä. Amerikkalainen Norman Borlaug onkin henkilö, jota pidetään modernin maatalouden isänä. Rockefeller-säätiön tukemana hän pystyikin kehittämään uudenaikaisia viljelykasveja, isompia maatalouslaitteita ja tehokkaampia lannoitteita. Vuosien työn jälkeen monet valtiot olivatkin viljan tuotannossa nyt omavaraisia ja sitä riitti jopa vientiin saakka. Vihreä vallankumous muutti 2000 kilon sadot 6 tonnin satoihin 90-lukuun mennessä. Selvää on, että jos kasvatat ruokaa, poimit sen ja syöt, niin maasta katoaa ravinteita. Sen takia ravinteiden korvaaminen viljelyn jatkuvuuden kannalta onkin elintärkeää. Nykyiset kasvilannoitteet sisältävät pääsääntöisesti ammoniumnitraattia, josta typen osuus on tuotekohtainen. Kuitenkin YK:n räjähdysaineasetusten puitteissa maksimissaan 28%. Muita aineita ovat fosfori, kalium, kalsium ja rikki, jotka sekoitetaan sopivaksi lannoitteeksi tehtaissa. Lannoitteet voivat olla joko kemiallisia yhdisteitä tai hybrideitä. Hybridilannoitteissa on kemialliseen moniravintolannoitteeseen sekoitettu lisäksi puhdasta ammoniumnitraattia. Nyt sitten tullaan siihen, että mikä siinä ammoniumnitraatissa on niin vaarallista. Ammoniumnitraattiin ja erityisesti sen varastointiin liittyy kuitenkin ongelma. Se on voimakas ensimmäisen luokan hapetin ja oikeissa olosuhteissa se räjähtää. Näin kävi Beirutin satama-alueella vuonna 2020. Väärin varastoitu ammoniumnitraatti detonoi tulipalossa. 200 kuoli
tuhannet loukkaantuivat ja aineelliset vahingot nousivat yli 10 miljardiin. Aineen räjähdysherkkyyteen on kuitenkin reagoitu ja nykyisin lannoitteena myytävä tavara ei detonoi. Vai detonoiko? Kuulostaa jälleen haasteelta. Kotimainen lannoitevalmistaja Semagro halusi asettaa tuotteensa äärimmäiseen testiin. Saisivatko pommijätkät heidän typpilannoitteensa räjähtämään, jos oikein yrittäisivät? I'm gonna try. Cute as hell, baby. Hotter than flames. Wanna burn together in a million ways. Now let me take the lead. Tätä me ollaan selvittämässä tänään, että mikä se juttu on, minkä takia lannoitteet voidaan luokitella räjähtämättömäksi. Räjähteet, eli ammoniumnitraattihan on räjähtävää. Mutta tämä sama tuote on myös käytössä lannoitteissa ja se ei räjähdä. Vai onko meillä edes pientä mahdollisuutta siihen, että kotona nämä järkyttävät 20 tai jopa 100 000 kilon lannoitevarastot onkin vaan piilevä aikapommi? Joo, eli tässä on ensimmäinen tuote, eli tämä on tämmöinen kemiallinen lannoite, eli ne on kemiallisesti sekoitettu nämä kaikki aineet, eli ammoniumnitraatti ja eri hivenaineet, eli joka ikinen papana on samanlainen ja kaikissa on sitä nitraattia ja niitä hivenaineita. Tämä on ihan niin kuin tämmöinen täysin homogeeninen seos. Sitten nämä tuotteet, nämä on semmoisia hybridilannoitteita, eli täällä on nämä eriväriset papanat, on eri partikkeleita, eli siellä on nitraatit ja sitten hivenaineet erillisissä tämmöisissä rakeissa. Tämä hybridi on sen takia parempaa, koska tässä nitraatti on erillään ja sitä kautta veden liukoisuus on parempi, eli nämä liukenee nopeammin sen maastoon. Eli ensimmäisen palotestin tarkoitus on simuloida semmoista tilannetta, että sulla on puhdasta tuotetta avoimessa tilassa, altistetaan kovalle lämpötilalle, eli nähdään sulaako se, syttyykö se palaan vai räjähtääkö se jostain syystä. Yleisimpinä syinä räjähdysonnettomuuksiin on ilman muuta tulipalot, ja tämän testin tarkoitus on havainnoida, mitä lannoitteille tapahtuu, kun sitä lämmitetään riittävästi. Lämpötilan noustessa tarpeeksi alkaa ammoniumnitraatti muuttumaan kiinteästä nestemäiseksi. Mutta niin kuin ruoan keittämisessä, ei pidä antaa nesteen höyrystyä pois kattilasta tai muuten se palaa pohjaan. Nämä on tämmöistä niinku... Se on niinku kiveä. Niin, kiveä. Seuraavaksi jatketaan lämmittämistä ja nyt meillä on tämmöinen suljettu tila, eli laitetaan sen kupariputkeen ja lämmitään sitä tästä alhaalta, jolloin tässä lämpiävän ja mahdollisesti jotenkin kaasuuntuvan seoksen päällä on tätä kiinteätä massaa. Eli jos täällä tapahtuu joku nopea reaktio, niin se rupeaa sitten kerään painetta tänne. Ja sitten vähän niin kuin pruuti, niin jos on paljon painetta, niin se reaktio ja lämpö ja kaikki tulee sitten paljon nopeammin. Eli joku tämmöinen ammoniumnitraattipohjainen juttu saattaa täällä räjähtää. Eli tää on niinku haastavampi testi kuin tuo äsken. Joo, ja nyt päätettiin, että otetaan pirun pitkä letku kaasupulloon, ettei kukaan lähellä, kun noin rupeaa lämpenee, jos siinä jotain yllättävää käy. Ei, nyt hyvä. No, nyt palaa molemmat. No niin, ja sit lähdetään menee. Putki on kuparia, ja kupari onkin yksi maailman parhaista lämmönjohtimista. Nestekaasuliekki, joka putkea lämmittää, palaa hapen avustamana yli 2000 asteen kuumuudella. Joo, eli tää hybridiseos, niin se kuplii yli vähän niin kuin limsapullo, kun avaa nopeasti ja ravistee. Sieltä tulee tuosta vaahtoa. Joo, nyt tulee muuten. Nyt se oikein tulee räkii sitä tuolta. On muuten hurjan näköistä.
Nyt on meinaa väkivaltainen juttu. Ja nyt jos jotain räjähtää, niin se on about tasan nyt, kun sen pitäisi räjähtää. Noin. Hyvältä näyttää. Ja lannoite vei tämänkin erän. Nyt on selvästikin aika nostaa panoksia. Seuraavaksi räjäytystesti. Eli laitetaan lannotetta, ja nyt on sitä hybridilannotetta tänne putkeen, jossa on räjähdysnalli, on sähkönalli. Eli sähkönallissa mitä käytetään on 1 gramma M-heksogeenia. Ja sähkönalli on tehty vartavasten räjäyttämään räjähdysaineet. Elikkä jos täällä putkilossa on mukana mitään räjähtävää, niin meidän nalli pitää huolen, että se räjähtää. 3, 2, 1. Kuulosti vaan nallilta. Joo, niin oli nallin pamaukset, kuulosti kyllä. Ja nyt seuraavaksi tehdään sama räjäytystesti, mutta ei käytetä sitä nallia, vaan käytetään 60 gramman dynamiittia siinä. Eli paljon isompi isku siihen aineeseen, ja vaikka sitä vähän koittaisi karkuun, niin se varmasti saa tarpeeksi painekäsittelyä. Että jos se vaan on niin kuin räjähtävä seos, niin se kyllä räjähtää nyt. 3, 2, 1. Nyt oli jo erilainen pamaus. Tulee semmoinen niinku hymy kasvoille tästä touhusta. Tulos näytti hyvin selvältä, mutta onneksi käytössämme on Laurin mustavalkoinen high-speed-kamera, josta voimme selvittää, jatkuiko detonaatio lannoitteessa aloitepanoksen seurauksena. Ei lähe. Ei detonoi. Ei räjähä. Kukkapenkkiin käy, mutta ei näihin hommiin. Tummat pilvet matkasivat ylitsemme ja tiputtivat vettä pommipuistoon. Semagron lannoitteet olivat tähän asti selvinneet puhtain paperein. Nyt kuitenkin valmistauduttiin siihen viimeiseen ja kovimpaan haasteeseen. Mutta sitä ennen kuitenkin pieni mainoskatko, jonka tarjoaa meille Hobby Factory. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? On tärkeintä, että muistaa roiskuttaa vähän ympäri, että Joni pääsee leikkaamaan nurmikkoon. Ja tää nyt mukailee tämmöistä virallista testiä, minkä viranomaiset on asettanut. Eli teräsputki täyteen räjähteitä. Ja sitten meillä on nyt molemmissa päissä Peno-räjähteet, mitkä on sen testin edellyttämät tosi nopeat räjähteet. Eli nämä räjähtää yli 7 kilometriä sekunnissa. Eli tän niin kun tiukempaa räjähdettä ei ole saatavilla. Ja jos ei tää nyt räjähdä täällä metalliputken sisällä näiden räjähteiden painevaikutuksen alaisena, niin sit tää ei oo räjähdä, koska se ei räjähdä. Lannoitteet Joo. versus Peno. 3, 2, 1. Kyllä Semagron lannoitteelle pitää antaa tässä kohtaa täydet pisteet. Detonaation eteneminen pysähtyi välittömästi räjähdevaikutuksen jälkeen. Pomijätkien haaste oli nyt suoritettu ja voimme jatkossa huokaista helpotuksesta. Sillä kotimainen Semagron lannoite on todellakin räjähtämätöntä. Onnea vielä Semagro! Putkesta on detonoinut nimenomaan ne kohdat, missä oli Penoa, mutta siellä on edelleen lannoitteet sisällä.
Eli ne ei ole mihinkään räjähtänyt. Aika pahaa jälkeä tekee kyllä räjähtävä metalliputki. Toivottavasti pommihenkka ei huomaa. No niin. Mitä täällä on? Ne varmaan voi olla kyllä, että on tullut. Niinpä tietysti. Muistelinkin, että jätkillä oli vielä tallessa sitä. Anfoa, eli räjähdyskäyttöön valmistettua ammoniumnitraattia. Mitähän tästä seuraa? No, me ollaan täällä Hyundai Ketsin laukaisupaikalla ja ajattelin, että täällä täytyy vähän lisämaisemoida. Palauttaa siellä luonnontilaa. Ja nyt meillä on näitä lannoitteita. Ja sitten meillä on tää pussi Anfoa. Joo, siinä on aika hyvä. Levitellään nää nyt tähän aluksi. Jussilla oli vähän lisää jotain sinne vielä. Tässä on hernettä. Kaadas. Joo. Herneitä on vähän vähemmän kuin vehnä. Avomaan kurkkuu. Parsakaale, kaikkien lasten lemppari. Kommentoikaa alle, jos haluatte nähdä sen sadonkorjuun videon sitten ensi syksynä. Pitää olla nätin näköistä, että eläinten kelpaa syödä. Tämähän on semmonen kuuluisa kaksikko, nimittäin basilika ja tomaatti. Italia-tipa. Joo. Ja millä me saadaan kaikki suomalaiset innostua entistä enemmän, niin on peruna. Ainoa ongelma, että näähän ei ole nyt ämpärissä. Laitellaan tonne. Niin, voihan ne lannoitteet näinkin levittää. Eli pommijätkien tyyliin räjäyttämällä. Tuut sä Henkka kanssa tänne mettikköön, tulee semmonen sissitunnelma. No niin, tapahtuu. Mennään tänne kuusen perseeseen. 3, 2, 1. Kiitos kun katsoit Pommijätkien jakson. Muistahan tilata kanava ja nähdään taas ensi kerralla.